Tervetuloa eläinfysiologian ja histologian luennolle, jossa nyt ruvetaan käymään läpi pikkuhiljaa endokriinisia rauhasia. Tällä videolla käydään läpi vähän niin kuin kaikki endokriiniset rauhaset, mitä niitä nyt olikaan, ja sen jälkeen ää, seuraavilla videoilla ruvetaan käymään yksi, ää, yksi, kerrallaan ja katsomaan, miten ne toimii, miten ne säätelee, miten ne vaikuttaa toisiinsa ja niin Nämä yleiset endokriiniset rauhaset on varmaan aika monelle koulukirjoista tuttuja. Meillä on siellä käpylisäke, josta tulee melatoniinia. Meillä on hypotalamus, josta tulee erilaisia säätelyhormoneita, lisäksi oksitosiini ja vasopressiini. Sitten meillä on aivolisäke, josta tulee lisää erilaisia säätelyhormoneita, koska nämä hypotalamus ja aivolisäkehän toimii silleen yhdessä. Sitten meillä on tuolla kurkussa meillä on kilpirauhanen, mistä tulee tyroksiinia ja siinä kaverina on lisäkilpirauhanen, josta saadaan lisäkilpirauhashormonia. Sitten meillä on Alempana meillä on lisämunuaiset, jossa oli keskellä ydin ja ympärillä kuorikerros, ja sieltä tulee adrenaliinia, noradrenaliinia erilaisia gluko ja erilaisia glukoja, mineraalokortikoideja. Ja sitten meillä on haima, mistä tulee insuliini ja glukokoni, ne on varmaan monelle tuttuja, ja sitten tietenkin meillä on munasarjoista estrogeenit ja kiveksistä androgeenit. Mutta näiden lisäksi viime vuosikymmeninä on alettu havaitsemaan, että meillä on hirveän monesta eri kudoksesta eritetään hormoneita. Ne eivät välttämättä ole isoja määriä ja ne voi olla paikallisia hormoneita vaikka tuolla suolistossa ja niin edelleen. No, jos ruvetaan katsomaan sitä, että mitä nämä tekee, niin käpylisäke liittyy biologisiin rytmeihin, hypotalamus ja aivolisäke liittyy tähän hormonitoiminnan säätelykeskukseen. No, kilpirauhanen riittyy kasvun säätelyyn ja lisäkilpirauhanen taas siihen, että kalsiumtasapainoa pidetään yllä. Sitten tuolla alempana meillä on metaboliatasoa, verensokeria, munuaisten toimintaa. Ja sitten munasarjat ja ki kivekset liittyy puhtaasti lisääntymistoimintoihin. No, jos ruvetaan katsomaan yksi tellen, mitä näistä kun oikeasti er, er, tota, eritetään, niin tota päädytään sellaisiin luetteloihin, mitä ei missään tapauksessa kannata lähteä opettelemaan. Sen takia ne on tässä pdf-nä, jolloin voit katsoa sit myöhemmin, että hei, mikä tämä hormoni olikaan, ai se kuuluu tonne. Tuossa on hypotalamuksen hormoneita. Siellä on suurin osa on ää, aika tuttujakin, mutta huomataan, että siellä on kaikkea vapauttavia tai inhiboivia hormoneita, jotka vaikuttaa jonkun toisen äh, hormonin erittämiseen. Jotain hormonia ruvetaan erittämään tai sitten sitä ei eritetä. Ja, mut näiden lisäksi siellä on tällaisia ei niin tunnettuja, siellä on dopamiinia, joka on tämmöinen prolaktiinia ja hormoni. Siellä on tämmöistä greliiniä, eli sieltä on nälän tunteeseen, Oreksiiniä, joka liittyy ruokahalun lisäksi valveilla oloon ja niin edelleen. Sitten jos ruvetaan katsoa aivolisäkettä, niin meillä on siinä etulohko ja sieltä tulee nämä monet ihan tutut. Mutta sitten siellä on, alhaalla tulee sitten tämmöisiä lipotropiinia, endorfiinia, jotka ehkä liittyykin kivunaistimiseen. Tai sitten kun meillä tulee takalohko sieltä, niin huomataan, että se tulee hyvin erilaisia tästä etulohkosta ja takalohkosta. Toiset on tämmöisiä säätelyhormoneita ja toiset on, mitkä vaikuttaa sitten suoraan siihen, että hahaa, veden takaisin keruuseen munuaisista tai maidon erityksiin. No, mitäs muuta siellä pään alueella tai kaulan alueella on? Siellä on käpylisäke, josta tulee melatoni. Siellä on kilpirauhanen, jossa tulee kilpirauhashormonia T3 ja T4, mutta se tulee myös kalsitoniinia. Sitten meillä on lisäkilpirauhanen, joka aiheuttaa omaa, luottaa omaa lisäkilpirauhashormonia. Sitten meillä on olemassa lisämunuaisen kuorikerroksessa tulee aldosteronit, androgeenit, glukokortikoidit. Ja ytimestä tulee adrenaliini ja noradrenaliini. Sitten meillä on sydämestä ja luista tulee tiettyjä hormoneita, jotka vaikuttaa taas natriumin eritykseen tai vaikuttaa insuliinin eritykseen ja niin edelleen. Sitten meillä on munuaine ja maksa ja haima, jotka myöskin erittää hormoneita. Munuaisesta tulee äh, reniini, erytropoietiini ja kalsitrioli. Maksasta angiotensiiniä, tämmöistä ka insuliinin kaltaista kasvutekijää. Ja haimasta itse insuliinit, glukakoonit ja somastostatiinit. Eli huomataan, että aika monenlaisia hormoneita on olemassa. Sitten meillä on vielä rasvasolut, erittäin tiettyjä hormoneita liittyen aineenvaihduntaan ja ruokahaluun. Vatsalaukusta, ruokahaluun tuota, vaikuttavia hormoneita, ohut suolesta, erilaisia hormoneita, jotka liittyy siihen, että miten niitä ruoka-aineita pilkotaan ja miten kerätäänkö niitä ravintoaineita sieltä verenkiertoon vaiko ei. Lisäksi meillä on iho, joka erittää hormoni nimeltä D-vitamiini. Ja se pitäisi aktivoida, jotta se vaikuttaisi sitten elimistön kalsiumin määrään. Sitten meillä on olemassa vielä lisääntymishormoneita. Meillä on näistä lisääntymiselimistä tulee sinänsä ihan tuttuja estrogeenit, progesteronit ja niin edelleen. Mutta sitten huomataan, että siellä on inhibiinit ja aktiviinit, joilla vaikutetaan sitten sinne follikkeleen ja stimuloivan hormonin erityksiin eli sinne aivolisäkkeeseen ja hypotalamukseen. Ja lisäksi meillä on vielä istukassa omat hormonit. Ja niin kuin mä sanoin, näitä listoja ei missään tapauksessa kannata lähteä opettelemaan ulkoa, sitä varten ne listat on olemassa. Kiitoksia.